Lauantain huikentava herkkupalaa, lähtö 12. Suuri suomalainen derbyvuosimallia 2021. Esittely 100 metrin harvennetun välein, Toto 7-5, Toto 4, niin päivän duo päättyy. Lähtöön pelataan myöskin troikkaa. Ryhmä jo nelivuotiaat, Suomessa syntyneet lämminverisille 2620 metriä. Lähtö 12. Pyydetään esittelyä. Derby-finaaliin 2021 starttaa numerolla 1 It's Raining Men. Kasvattaja ME-palvelut, omistaja Sademies Talli, valmentaja Olli Henttonen, hoitaja Mariana Henttonen, rattailla Santtu Raitala. It's Raining Men. Suuren suomalaisen derbyn finaaliin numerolla 2 Korpelan tilan kasvattama ja omistama Reino Palomäen valmentama, Anna Hiltusen hoitama, Jarmo Saarelan ohjastama Andorra. Supertamma Orimattilasta esittäytyy finaaliin numerolla 2. Numerolla 3 esittäytyy puolestaan Magical Princess, kasvattaja ja omistaja Jokikunnan tila Oy ja Star Racing Oy, hoitaja Jenina Hamari, valmentaja, ohjastaja Pekka Korpi. Numerolla 3 matkaan Magical Princess. Ja sen perässä esittäytyy numero 4 Avadi Emelin, Hannu-Pekka Korven valmennettava, omistaja, kasvattaja Fire Circle Stable. Jarattajalla finaalissa Hannu Torvinen, Avadi Emelin. Avadi Emelinin rinnalla tänään hevosen hoitamisessa auttava Karin Vahesalu ja täältä numerolla 5 Konsalvo ja Ari Moilanen. Hän täyttää maanantaina 60 vuotta. Tuleeko derbyfinaalista ennenaikainen syntymäpäivä lahja? Se selviää muutaman minuutin kuluttua. Hevosen kasvattaja Talli Hietsut Oy, S. Huotari ja K. Jurvanen. Team Konsalvos on omistaja, Sami Sandberg valmentaja ja hoitaja Suvi Himanka. Konsalvo, Ari Moilanen. Numerolla 6 esittäytyy ikäluokan kriteriumsankari viime vuodelta Sahara Jayburn. Hevosen on kasvattanut Petra Huhti, joka myöskin omistaa. Timo Nurmas valmentaa, Laura Marttinen hoitaa ja kyydissä istuu Jorma Kontio. Numero 6 Sahara Jayburn. Seiska numerolla kiihdyttää matkaan Jolo Savoi, kasvattaja Seppo Vanhakartano, omistaja Team Hostess of Trot, valmentaja Jarno Kauhanen, hoitaja Minna Kauhanen, rattailla Tommi Kylliäinen, Jolo Savoi.
Seuraavaksi esittäytyy numerolla 8. Vieras Ruotsin maalta, Love Eagle, Katja Melkko on hevosen valmentaja, Reima Kuisla-Stable on kasvattaja, Sauli Meriläinen, Timo Väänänen ja GBG Smart Repair Center AB ovat omistajat. Mats Havulehto on hevosen hoitaja ja Antti Teivainen metsästää ensimmäistä derbyvoittoa numerolla 8, Love Eagle. Seuraavana esittäytyy puolestaan numerolla 10 matkaan lähtevä Quite a Lover. Quite a Loverin on kasvattanut Maarit Huttunen. Omistajaan Hyvä paha hukkatalli, hoitaja Vilja Kivinen, valmentaja Timo Korvenheimo ja ohjastaja Jukka Torvinen. Numerolla 10, Quite a Lover. Numerolla 11 meille esittäytyy Star Town Kemp. Kasvattaja on Ravitali Kemppi, omistajat Kemppitali Oy, Raku Team Oy ja Eero Salokangas. Valmentaja Sami Sandberg, hoitaja Suvi Himanka, rattailla Iikka Nurmonen, Star Town Kemp. Ja Starta on Kempin vanavedessä finaaliin suurimmalla lähtönumerolla tänään säntäävä Mask Off. Sen ohjastaja ja valmentaja on Tapio Perttunen, hevosen hoitaja Pinja Kalenius. Ja kasvattaja, omistaja Stal Minde, jonka takaa löytyy Anne Siljamäki. Onnea matkaan finaaliin myöskin numerolle 12. Mask Off ja Perttunen. Derby tusinan täydentää numerolle 9 matkaan kiihdyttävä Making Match. Tiina Ollikkala ja Punkarin hevostali KY ovat kasvattajat. Apollo Holding Oy omistaa. Heidi Taipale hoitaa. Harri Koivunen valmentaa ja poika Olli puolestaan ohjastaa. Numero 9 Making Match. Näin on esittäytynyt suuri suomalainen derby vuosimallia 2021. Starttiin aikaa 5 minuuttia. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Sitten on aika huipentaa tämä upea lauantai, suuri suomalainen derby 2021. Ryhmä on jo 4-vuotiaat Suomessa syntyneet lämminveriset matkana 2620 metriä ajetaan käsiohjelman mukaisena. Ja derbyfinaaliin It's a Raining Men, Andorra, Magical Princess, Avadi Emelin, Consalvo, Sahara Chayburn, Jolo Savoy, Love Eagle, takarivistä Making Match, Quite a Lover, Star Town Kemp, Mask Off, runsaat 100 metriä starttiin.
Lähtö hyväksytään laukalavaa 10 Quite a Lover. Hyvin kiihtyy 3 Magical Princess. Siirtyy johtoon. Sen takaa ottaa paikan ainakin aluksi yksi Training Man. Ulkoa tulee 8 Love Eagle. Toisella seuraavina 5 Consalvo, 6 Sahara Jayburn. Sisällä kolmantena on 4 Avadi Emelin. Sitten toista rataa 2 Andorra. Perässään 9 Making Match. Sisällä 11 Star Town Kemp. 7 Jolo Savoy. Ja kolmannelle kärkkyy numero 5 Consalvo. Hylätään 10 Quite a Lover, Jukka Torvinen, syynä pitkä laukka. 500 metriä täyttyy, kärjessä menee 3 Magical Princess, rattaillaan Pekka Korpi, 12,2 oli avauspuolikkaan väliaika, ja toisen ilman vetoapua tulee nyt 5 Consalvo, johtavan takana on 1 It's Raining Men, sisällä kolmantena Ravaa 4 Avadi Emelin, takana on 11 Star Town Kemp, jonka perässä on 7 Jolo Savoy, porukan päättää sisällä 12 Maskoff, Consalvon takana toisessa ulkona 8 Love Eagle, kolmannessa ulkona numero 6 Sahara Jayburn, neljännessä ulkona 2 Andorra, viidennessä ulkona 9 Making Match, takasuoraan mennä ja sitten tekee ratkaisun 6 Sahara Jayburn, tulee lujaa kolmatta kohti kärkeä, jossa jatkaa numero 3 Magical Princess ja 1000 metrin väliaika sille, se on 16,1, kolmannen kautta nyt 6 Sahara Jayburn laskeutuu Magical Princessin ulkopuolelle, näin toinen pari 1 It's Raining Men sekä 5 Consalvo, sisällä kolmantena jatkaa 4 Avadi Emelin, rinnallaan 8 Love Eagle, neljäs pari 11 Star Town Kemp, 2 Andorra ja viides pari, se on 7 Jolo Savoy, 9 Making Match, porukan päättää 12 Maskoff. Etusuora, suuri suomalainen derby, finaalilähtö ja 1200 metriä matkaa maaliin. Numero 3 Magical Princess otti suoraan startista, tahtipuikon hallintaansa, johtaa lähtöä. 6 Sahara Jayburn tuntuvassa toisella, 1 It's Raining Men johtavan perässä ja toisessa ulkona asemoituna 5 Consalvo. Sen takana on 8 Love Eagle, jonka takana puolestaan 2 Andorra. Andorra seuraa 9 Making Match ja etukaarteessa ollaan runsaat 800 metriä kisaa jäljellä. Ja edelleen 3 Magical Princess johtopaikalla, 6 Sahara Jayburn tuntumassa toisella, toisessa ulkona 5 Consalvo ja sitten johtavan takana jatkava 1 It's Raining Men, perässään 4 Avadi Emelin ja nyt 2 Andorra kiriin kolmannelle ja toinen tonni täyttyy 12.5. Viimeinen 500 metriä on käynnistymässä, 3 Magical Princess lisää vauhtia keulapaikalla, 1 It's Raining Men seuraa, toista rataa 6 Sahara Jayburn kirissä, kolmannella 5 Consalvo ja Consalvon takana tulee 2 Andorra, Magical Princess, It's Raining Men, Consalvo, siinä on 3 kärki, Andorra jatkaa ulkoa, sen perässä 9 Making Match ja loppusuora jäljellä, suoralle kärkipaikalla 3 Magical Princess, Pekka Korpi rinnallaan 5 Consalvo, Ari Moilanen, kärjessä Magical Princess rinnalla Consalvo, 2 Andorra jatkaa ulkoa, 3 Magical Princess pyrkii vastaamaan numerolle 5 Consalvo, 2 Andorra, kiri kovaa, kiri kakkoseksi, 3 Magical Princess, Pekka Korpi, kultasormi! Viimeinen puolikas tultiin aikaan 12,6. Lähdön 12 suuren suomalaisen derbyn voittajaksi vahvistetaan numerolla 3 kilpailut Magical Princess Pekka Korpi 13.7.
Arvoisa yleisö, eteenne esittäytymään saapuu suuren suomalaisen derbyn voittanut numero 3 Magical Princess. Tämän 4-vuotiaan tamman on kasvattanut ja omistaa Jokikunnan Tila Oy ja Star Racing Oy Vihdistä ohjastaja ja valmentaja Kultasormi Pekka Korpi, jolle tässä toinen peräkkäinen derbyvoitto niin ohjastajana kuin myöskin valmentajana. Lämpimät onnittelut. Voittaja onnittelemassa maa- ja metsätalousministeriöstä Jaana Husukallio sekä Vermon hallituksen puheenjohtaja Juha Lyytinen, varapuheenjohtaja Jyrki Ojanen ja Vermon toimitusjohtaja Heikki Häyhä. Järjestyksessään 6. voitto valmentajana ja 5. voitto ohjastajana suuressa suomalaisessa derbyssä tälle miehelle Pekka Korvelle ja voiton hänelle tuo vuonna 2021 derbyfinaalissa. Hänen itsensä osa omistama ja osa kasvattama yhdessä Jokikunnan Tilan Oy:n kanssa. Magical Princess Pekka Korpi, oikein lämpimät onnittelut, käydään tällä tavoin, niin kaikki saavat nähdä äärimmäisen onnellisen miehen. Sen täytyy tuntua hyvältä. No ehdottomasti, että kyllä hieno päivä. Miltä hevonen vaikutti tänään ennen lähtöä? Tosi hyvällä, että se oli tosi koko viikon ollut semmoinen pirteä ja rento, että ei ole yhtään ollut hätäinen. Niin, lähtöön satsattiin ja keulapaikka, millä tavalla se saatiin? No kyllä aika helposti tuli, että ei siinä ollut eka 100 metriä, siinä joutui vähän päästään, mutta sitten kyllä saatiin helpolla keula. Yllättikö sinua, miten hiljaa sait sitten vetää? Vauhtihan meni päälle 20 toisella puolikkaalla. No joo, että kyllä se tuntui, että saadaan hiljaa mennä, mutta sitten Jorma tuli tuohon vierelle ja kyllä se sitten vauhti kiihtyi. Todellakin kiihtyi, 12.5, 2.000. Tunnelmat viimeisellä takasuoralla. No tuntui vielä hyvällä siinä, että sitten kun tuo Ari tuli sieltä, niin sitten mä ajattelin, että kuinka hyvää sillä on, että saa nähdä, pystytäänkö me sille vastaamaan, mutta kyllä Tamma oli hyvä ja ihan hyvin vastasi. Hyvin vastasi, vaikka toinen huippu Tamma Andorra lähelle tulikin ja jälleen kerran nämä kaksi superhevosta kamppailivat lopulta siitä voitosta. No joo, ne on kyllä todella hienot tammat, että kyllä ei voi muuta kuin kehua. Magical Princessista on tietenkin koko ajan tiedetty, että se on ihan äärimmäisen hyvä hevonen. Oletko mielestäsi saanut ihan alusta saakka rakentaa sitä mieleiseksesi? No kyllähän se on. Koitetaan rennata kaikkia vähän samalla lailla, mutta tämä on ollut niin lahjakas, että kyllä se on ainut silloin 3-vuotiaana oli vähän jalassa sanomista, mutta ei sekään ollut niin paha, että se antoi vähän huilia, niin se tuli kyllä takaisin ja kyllä se on ollut lahjakas heti alusta asti. Kerro vähän sinun ja Jokikunnan Tilan eli Tapio Lehtorannan Tiina Kinnusen yhteistyöstä. Se tarina tiedetään, mistä kaikki sai alkunsa, eikö se ollut lomareissulla? No joo, kyllä se oli. Että oltiin Maurityksellä syntymäpäivillä ja sieltä se vähän sitten niin alkoi. Ja se alkoi Magical Queenista eli tämän hevosen emästä? No joo, ja mulla oli joku, kes oli sen tamman nimi, en muista enää. Niin. Kysytään Tapialta kohta lisää. Vaihdettiin niitä ja siitä se on sitten lähtenyt ja tämä on ollut sitten yhteinen se tamma oli ja tämä on sitten kimpas. Valitsit Maharajahin isäoriksi, mikä siinä oli taustalla? No kyllähän se oli hirmu hyvä huippuhevonen ja sitten jälkeläiset ja alkoi näyttää, vaikka mä kävin ne ensimmäiset, mitä se oli syntynyt katsomassa, niin ne ei hirveästi miellyttänyt, mutta sitten jatkossa kun näki, että sieltä on tulossa hyviä, niin sitten mä ajattelin, että kokeillaan sitä ja kyllä se oli onnistunut valinta. Eli määrätietoista työtä, sitä kaikkea on Magical Princessin derbyvoiton taustalla. Minkälaisena hevosena pidät sitä sitten aikuisten lähtöihin tästä eteenpäin? No kyllä, se nyt luulisi, että sillä on hyvä vauhti ja jaksaa vähän mennä. Että kyllä kai se nyt luulisi, että se kehittyy vielä tuosta ja pystyy ajamaan aikuisiakin vastaan. Takuulla. Vuosi sitten voititte Masked Matchillä, nyt Magical Princessillä. Onko näissä tammoissa mitään samaa, muuta kuin se, että juosta osaavat?
No on ne joo, molemmat on semmoisia kilttejä ja tosi helppoja hevosia. Että niiden kanssa ei ole kyllä mitään probleemaa, että niiden kanssa kyllä pärjää, että ei tarvitse mitään kikkailla. Derby on ajettu vuodesta 1970. Sinä olet ollut mukana liki 40 ohjastajana. Nyt tulee 6. derbyvoitto. Miten korkealle omalla urallasi näitä derbyvoittoja arvostat? No kyllähän se on semmoinen kilpailu, että sitä kyllä kaikki arvostaa. Sitä, se on ympäri maailmaa tosi arvostettu kilpailu ja kyllä mäkin sitä arvostan, että sitä ei ole ihan helppo voittaa, että pitää olla kyllä hyvä hevonen ja kaikki sattua nappiin sinä päivänä, kun se lähtö on. Niin, eikö se ole niin, että kun lämmin verivarsa syntyy, niin kaikki ajattelevat, että tässä on nyt se minun derbyvoittajani? No totta kai, että eihän niitä muuten viiti kasvattaa, jos ei semmoinen ajatus ole. Ja nyt se ajatus käy toteen. Pekka Korpi, 6. voitto valmentajana, 5. voitto ohjastana Magical Princessin kanssa. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos paljon. Pekka Korpi ja vieressä Tapio Lehtoranta. No se oli kyllä kaikkia aikoja lomareissu sinne Mauritiukselle silloin, kun niitä kauppoja teitte. No joo, täytyy sanoa, että mä olin jo vähän etuajassakin lähdä sinne, mutta onneksi maltoin odottaa sitten, kun muut lähtee. Et siinä kävi silleen, että ymmärsin lähtöpäivämäärän vähän aikaisemmin. Onneksi pääsit perille. Miten kauan Pekan olet tuntenut? No kyllä siitä varmaan on useampia kymmeniä vuosia, että varmaan 25 vuotta ainakin nyt täällä yhtäkkiä hatusta heittää. Ja tietenkin onhan tuommoista legendaa jo seurattu sitten varmaan muutenkin. Emätaman myötä yhteistyö sitten syveni. Mitä sinä olet tästä Magical Princess-projektista ajatellut, kun sitä olet seurannut? No sanotaan nyt silleen, että odotukset on ollut aika lailla siinä, että ja tänä keväänä ne niin kuin vielä sitten on koventunut ennestään, että se viime kausan se vähän sairasti siinä sitä jalkaongelmaa ja näin poispäin, niin se ei ollut ihan parhaimmillaan, mutta kun Pekka Vermon tallikahviossa sanoi tänä keväänä, että kun tämä IFKin hevonen jäi Masked Match jäi tänne siitokseen, että tämä Magical Princess olisi nyt sitten seuraava, niin kyllä mulla meinasi mennä soppa väärään kurkkuun. No, se oli tosi puhetta. No, ei ole koskaan valehdellut tämä mies, että me ollaan tehty Maurituksella niitä hevoskauppoja ja muuta, niin aina se on sanansa pitänyt. Aina hän on sanansa pitänyt. Mitä ajattelit karsinan jälkeen nämä 10 päivää? Minkälainen luotto sulla oli loppukilpailuun? No ajattelin, että tässä on tosi kovia hevosia, mutta meilläkin on mahdollisuudet tässä. Ja niin sitä kautta koitettiin pitää vaan jalat maassa ja sanotaan niin, että tunnelma nousi pikkuhiljaa koko ajan ja kumminkin kaikki näytti menevän hyvin ja silleen, niin oli pieni luottokin. Minkälainen hevostausta sinulla ja Tiina Kinnusella alkujaan on? Kuinka kauan olette raviurheilun parissa olleet? No sanotaan niin, että kotona on ollut Suomen hevonen aikoinaan, että mulla itsellä sitä ei ole kuin työhevosen kautta alun perin, mutta sitten kun tutustuin Tiinaan, niin sitä kautta sitten nämä hevoset alkoi tulee mukaan. Eli pari 30 vuotta. Tämä pitäisi nyt tarkkaan muistaa kyllä, mutta niin joskus 90-luvun lopulla se oli muistaakseni. No niin, ja nyt unelmien täyttymys, derbyvoitto. Pystytkö pukemaan ajatuksia sanoiksi? Kyllä pikkusen vaikeaa on, mutta kun mulla on pikkasen huono ulosanti, niin voiko mä tehdä laulamalla tämän? Ehdottomasti, ole hyvä. No. Mä toivon, että porukka tulee mukaan, jos onnistutaan. Prinsessa Armani, huh hei. Prinsessa Armani, huh hei. Prinsessa Armani, huh hei. Hei, hei ja hei. Tapio Lehtoranta, Jokikunnan tila, derbyvoitto 2021. Onneksi olkoon. Ja viimeisen sanan sanoo sitten hevosen hoitaja Jenina Hamari. Tässä näin. Onnea, onnea. Kiitos paljon. Mitkä tunnelmat? Ihan huikeet. Käydetään Jenina tuonne päin, niin Toto TVkin näkee sinut. Mitä ajattelet tästä tammasta? No onhan se ihan käsittämätön, miten se on noin hyvä ja huikea. No, Pekka sanoi, että se on kiltti. Onko se sitä? On, todella kiltti. Näkeehän se tossa. Se on niin kuin ihmisen mieli. On. Parempi.
Miten se palkitaan tästä derbyvoitosta? Parilla vapaalla ja ruualla. Ja hyvää hevosen elämää jatkossakin Magical Princessille. Onneksi olkoon, Jenina Hamari, teet todella tärkeää työtä. Kiitos paljon. Jenina Hamari, Magical Princessin hoitaja. Tulojärjestysderby finaalissa 3 Magical Princess, 2 Andorra, 5 Consalvo, 3-2-5. Katsokaa tätä hevosta, katsokaa näitä ihmisiä sen ympärillä. Pekka Korpi kehui Magical Princessin luonnetta. Ja ei voi kuin ylistää tätä tiimiä. Vuoden 2021 derbyvoittaja ottaa vielä yleisönsä Magical Princess. Pekka Korpi, Tapio Lehtoranta, Tiina Kinnunen, Jenina Hamari. Onneksi olkoon. Kilometriajalla 13,7. Kultasormi, raviurheilun elävä legenda, Korpi ottaa uransa 6. derbyvoiton osa kasvattinsa ja osa omistamansa hevosen kanssa. Kunniakierrokselle lähtee vuoden 2021 derbyn juhlittu sankari, Magical Princess, Pekka Korpi, valmentaja ja ohjastaja. Star Racing Oy ja Jokikunnan tila Oy ovat kasvattajat ja omistajat. Taustalta löytyvät Pekka Korven lisäksi Tapio Lehtoranta, Tiina Kinnunen ja hevosenhoitaja Jenina Hamari. 13,7 kilometriajalla. Muut jäivät tänään takaviistoon tässä. Vielä kerran. Supertamma, Magical Princess ja Pekka Korpi.
Samalla kun Magical Princess ansaitusti suuren suomalaisen derbyn voittajana taivaltaa jo kohti tallialuetta. Mennään Toto-tuloksiin lähdöstä 12. Voittaja 3 Magical Princess Pekka Korpi kertoimella 5.38. Siellä kertoimet 2.03, 1.96 ja 1.56. Kaksen kerroin 11.76 ja troikan kerroin 81.22. Päivän duon kerroin 408.98. 7.5 pelissä Magical Princess tasaista suosikki nelikosta, nelos suosikki 20.1 oli peliprosentit ja 7 oikein tänään 35 253 euroa ja 95 senttiä, kutosillekin 59.61 ja vitosille 3.09. Toto nelosellekin 972.51. Näin on aika lopetella tätä upeaa derby-lauantaita. Hienoa urheilua nähtiin tänään jälleen kerran. Radalla saatiin uusi Suomen mestari, Tammakupin voittaja, tähtisprintteri ja ennen kaikkea suuren suomalaisen sankaritar Huipensillan Magical Princess ja Pekka Korpi.